todella hyvissä tunnelmissa tietysti, että hieno voitto eilen, mutta kannattaa mun mielestä niinkö nauttia torstaista ja yrittää unohtaa lätkää, että tossa tulee tosi kova rypistys noin kaksi peliä, että niitä voi murehtia sitten myöhempään. Nyt kannattaa niinkö ottaa mahdollisimman paljon ajatuksia vaan pois jääkäyksestä. No luonnollisesti kova vastus ja halli on loppuun myyty, enkä uhraakaan toivottavasti yhtään ajatusta siihen, että se tiedä, että se siellä kutkuttelee tai kolkuttelee tuolla alitajunnassa, mutta yrittää keskittyä muihin asioihin ja sitä kautta sitten pystyy suorittamaan ja nauttii paremmin. Ja mä luulen, että sama meidän koko joukkueelle, että lataus tulee tietysti itsestään, että ollaan pelattu hyvällä tasolla ja nyt tulee Lukko vastaan kaksi kertaa ja tää on monelle jätkälle ensimmäinen Satakunnan derby ja sitten ovat kuulleet siitä jo ja nähneet sitä telkkarista ja toivottavasti hekin pystyy nauttimaan tai ihan varmasti pystyvät nauttimaan, mutta se on hieno urheilutapahtuma, mitä pitää vaalia ja tänään niin siihen keskittyminen, niin en mä tiedä, onko siitä mitään hyötyä, sitten enemmän haittaa. No kyllä mä tietysti viime vuonna ja näistä asioista on jo tosi paljon puhuttu, mutta se tuki, mitä me saadaan kotona, niin se on ihan valtava ja me yritetään pitää tää sama taso ja näyttää semmoista himoa ja taistelua ja me halutaan, että me myydään monta peliä muitakin sitten tällä kaudella loppuun ja toivottavasti me ansaitaan se ja sehän on mahtava juttu, että kaikki eivät pääse, että sitten kun tulee seuraava mahdollisuus, niin sitten täytyy kipikapin käydä ostaa liput, että pääsee näkemään Enersens-areenalla sitten niinkö lätkää ja mahtava juttu, hienoa, että asia on näin ja nautitaan ja ollaan iloisia.